niinhän se. No he, vittu sä koetat kuusettaa. Kyllä. Baba buriki. Ei taas ei vittu, mä nirhaan sut jos saatat taas. Kuutapasta. Jees, mä tiedän tästä salarin, mä saan sieltä dildon. Haluatko tää munaa, joka on valkoista? Se on lakritsia. Tänne tortilos, tuusas mä sulle sitä. Ei, tässä olepa sullekin. Siinä vaan. Jes, kiitti, tää on just mun lemppu. Tässä mä oon helvetin hyvä. Eikö se Samo kiihää? Etkö? Mä lähden vähän pakoon. Niin, mulat! Se kuulostaa paskavaa! Huhui! Ihanaa! Se hauskoa! Mitä pitää taks, moi! Mä oon niikeä, imekä mun valkoista lakritsimuna.